Sä katot mun kanssa alas. Kukas meillä menee ylös varmaan? Shadow samaan. Eikö sun voi sitä 9 mennä ylös? Tää nyt tuli alas, kun meillä oli semmonen boomi. Ja siinä sitten mitä? No, kai mä menen sitten ylös. Ei siinä mitään se enempää. Voi mennä kyllä ylös, jos sulla on semmonen fiilis. Niin... En, mä en tiedä mitään tuohon vastata. Mä kuolen sata tänne jo, voi vittu. Mä sinä tänne perkele. Se oli. Mä menen sitten ylös, saatana. Joo. Vittu Pekka, sä oot justiin tommonen. Mä oon kuuntelta mukaan.